No niin, seuraavaksi Tonin piinapenkissä on herra itse Kimi Räikkönen. No niin, Ayrton Senna aikoinaan sanoi, että hänen parhaat muistot uralta meni karting-ajoille. Mitkä on sun uran parhaita muistoja ja miksi? Onhan niitä paljon. En tiedä mikä olisi paras. Että varmaan voitti mestaruuden 2007 Ferrarilla, mutta en tiedä, vähän huonotkin muistot olla toisaalta hyviä muistoja. Että niitä on niin paljon, että vaikea sitä on lähteä erottuna. No onko uran alkuajoilta silloin, kun yhdessä mentiin kansainvälisille kartingradoille, niin siellä lähestulkoon ajettiin viimeisenä ja tokavikana. Sitten siitä lähti sulla aika nopeasti vauhti nousee, niin onko sieltä kartingajoilta jotain spesiaalimuistoja? Asuit ulkomailla ja paljon kisoja ja muuta, niin onko sieltä mitään spesiaalia? No on tietenkin, että olihan se nyt vähän erilaista toimintaa, että oltiin siellä, reissattiin ja opeteltiin ja paljon ehti tapahtua niinä vuosina, että asustelin nuorena ulkomailla ja sun muita, että on sieltä paljon hyviä muistoja ja oikeastaan koko, mä tiedän yksittäisiä, mutta ehkä koko se tarina, mitenkä se meni sitten, niin se nyt on semmoinen aika suhteellisen hämärä koko juttu. Että, mutta se oli ihan, on niin hienoja muistoja tietenkin, mutta vaikka en mä lähtisi yhtään oikeastaan yksittäistä nostaa siitä, että ainahan elämässä tulee joka tapahtumiset, ei pelkästään tämä autourheilu, mutta muutenkin niin aina tapahtuu kaikennäköistä jännää. Niin. Mä olin silloin paikalla, kun ajoit ensimmäisen testin Ferrarilla ja olin myös paikalla silloin, kun piti olla viimeinen kisa 09 Abu Dhabi Ferrarilla. Sitten menit ralliin, niin mulle suurin yllätys oli se, että palasit ykkösiin. Niin miten se päätös kypsyi ja kuinka helppo se oli ja oliko siellä oikeastaan vain ainoastaan se lootusmahdollisuus vai oliko siellä useampia vaihtoehtoja? No oikeastaan tähän se päätös. Oikeastaan kun silloin mä menin aina muutaman kisa Amerikkaan sitä NASCARia, niin ehkä siinä, että ajettiin kilpaa keskenään. Siellä oli 40 autoa ja siihen sama oikeastaan missä sä ajoit, vaikka olisit ollut 10 kierrosta perässä, niin sä aina ajoit jonkunkaan kilpaa, niin se ehkä taas sytytti vähän sitä intohimoa siihen kilvaa jo muita vastaan, että rallissa kuitenkin, että siellä ajetaan kelloa vastaan kilpaa, että se on aika erilaista, että oikeastaan sen jälkeen sitä mietti vähän, että jos eka mies mietti, että jos sinne meni saa NASCARia, mutta sitten se on sen verran paljon nyt kisoja, että se oikein lämmittänyt mieltä sitten enää ja tietenkin hauska kokemus, jossa varmaan hauska tulevaisuudessa ajaa lisääkin niitä, että mutta jos sitten toisaalta ajaa kilpaa, niin F1 nyt on varmaan se suurin luokka, missä kannattaa sitä ajaa. Ja siinä oli edellisen vuoteen jo, mua kyseltiin Lootukselle, mutta ei mua oikeastaan kiinnostanut yhtään silloin. Että asiat tietenkin muuttui sitten vuodessa aika paljon, että siinä oli Williamsen kanssa aika pitkää keskusteluita. Ja sitten Lootuksen kanssa samaan aikaan, että se nyt päättyi sitten Lootukseen ja toisaalta ihan hyvä niin, että se oli hyvä paikka mennä ja mukavia ihmisiä, että jotenkin loppuasiat olisi voinut mennä nätimminkin, mutta se oli semmoinen, ei nyt ollut kuin kaksi järkevää vaihtoehtoa, mihin olisi kannattanut mennä, että ei minkään pikkutiimiin kannata mennä ja se nyt meni sitten niin kuin pitikin. Joo ja ne Lootuskaudethan oli aivan loistavia ja muistetaan niitä hyviä kisatuloksia. Sitten mulle jäänyt aina mieleen ne McLaren vuodet. Silloin oli autos paljon tehoa, renkais oli pitoa, Michelin ja Bridgestonein välillä oli rengas, sota, rengas, kilpavarustelu ja jotenkin se nopeuden helppous, aika jo tulokset, tiimikavereita pieksit 100-0. Olisiko niiltä vuosilta kuulunut tulla mestaruus, että sitten monesti se tekniikka petti ja olit useamman kerran MM-sarjassa toinen, monta voittoa niihin kausiin, mutta sitten aina se mestaruus jäi kuitenkin uupuu sieltä. Niin ootko ikinä miettinyt sitä ajanjaksoa ja olisiko siitä kuulunut yksi mestaruus? Olisi varmaan kaksikin voinut helpostikin tulla, mutta totta kai ehkä ensimmäinen, mikähän vuosi se oli, 2003 vuonna, niin ei me vauhdillisesti oltu Ferrarin tasolla silloin, mutta me oltiin koko ajan siellä, että sitten Saksassa ajas moottori johtopaikalta ja sun muita omia virheitä tuli tehtyä, mutta
2005 niin oli vauhtia kyllä ihan riittävästi, mutta auto tuntui hajoilemaan vähän väliin, niin se tietenkin hankaloitti sitä, että se kaatui siihen, mutta nämä on semmoisia asioita, että ei sitä nyt, että tietenkin se kuka on viimeiseksi pisteissä kärjessä, niin ansaitsee se, että tuli se tyylillä millä hyvänsä, että olihan ne mukavia vuosia, mutta ei niistä ihan paljon mitään kerrottavaa kellekään, että se on vaan fakta, että joka vuosi, jos sit sä voitan, niin se on aika sana taputeltu kausi, ettei se nyt ole mitään jälkeenpäin. Että oli jo tietenkin hyviä aikoja silloin ja tuntui kulkevan jonain vuosina. Jotkut vuodet oli silloinkin, että ollut 2002, niin aika harvoin pääsin maaliin, että tuntui kaikki hajoavan käsiin. Mutta sellaista on se välillä, että lopputulos se ratkaisee sitten kauden päätteeksi. Mainitsit sen 2005 vuoden ja silloinhan Monakosta tuli voitto, niin oliko se jotenkin erityinen voitto ja onko se jäänyt mieleen? Monako kuitenkin lasketaan sinne legendaarisiin ratoihin. No onhan se tietenkin erikoinen voitto, että ehkä muut kisana hankala sille, että tietenkin aika jo merkitsee paljon ja sitten vaikka johtaisit monakymmentä sekunnilla, niin se kisa voi mennä ihan ja jonkun muun hölmöilyn tai kierroksen ohitettavan tai jonkun muun takia pilalle. Että siinä on aina vähän semmoisia paljon muuttuvia tekijöitä. Niin paikkana ihan hieno, mutta onko se kisana sitten loppupeleissä, että jos sä jumitut jonkun taakse, niin se voi olla koko kisa jonkun paljon hitaamman auton takana. Että hieno paikka ajaa nopeita kierroksia, mutta voi olla aika tylsä kisa joskus. Sitten jos mennään näihin nykypäivän formuloihin, niin ehkä tämä renkaiden toimivuus on edelleen korostunut. Autot näyttää luistavan tosi paljon. Lyödään tankit täyteen aikaan jälkeen, niin 5-6 sekuntia ajetaan hiljempaa ja tällaista ei oikeastaan näe missään muussa moottoriurheiluluokassa. Niin onks nämä nykypäivän formulat makeita ajaa? On ne hienoja ajat tietenkin niin kuin nopealla yksillä aikaajokierroksilla tai ajetaan vähemmällä bensalla ja uusin renkailla, mutta totta kai se vähän muuttunut se kisan luonne, että paljon hitaampi ollaan ja niin kuin kisassa joka tiimi, että kun on bensaa ja muita ja renkaat kuluu nopeammin, että se nyt tietenkin jos Formula 1 puhutaan, niin ne pitäisi olla ihan maksimaalisia koko ajan, että ei vaan yhdellä kierroksella, että on se nyt vähän ehkä omasta mielestä väärään suuntaan menossa, että ei, totta kai autot on nopeita, mutta ei nyt enää semmosia kuin ehkä aikaisemmin, että, tai ehkä ajat on suurin piirtein samoja, mutta kyllä ne niin kuin tuntui nopeammilta, tietenkin radat oli ehkä huonompia ja moni muu asia. Että kyllä se pelko on ehkä lähtenyt siitä vauhdista, ja on se kiva, jos ne olisi semmoisia, että oikeasti niin kuin se vauhti tuntuisi ja se toisi tietenkin vähän sitä vaaraa enemmän tähän lajiin, vaikka se nyt kukaan haluaa, että kellekään mitään tapahtuu, mutta se on kuitenkin iso osa moottoriurheilua joka kategorissa. Että se varmaan muuttaisi koko lajin luonnetta, että siinä saataisiin vähän miehestäkin mitään enemmän. Miltä sitten näyttää tulevaisuus? Sä et yleensä paljon ressaile, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta ootko tehnyt selkeitä päätöksiä, kuinka monta kautta haluaisit jatkaa formuloissa? Onko Formula 1 päätavoite ja onko se meidän välinen diili vielä voimassa, että ajetaan kerran Le Mansi yhdessä ja samassa autossa, niin vieläkö se diili on voimassa? Voisi olla, että kunhan on kunnon mikä onkaan prototyyppiauto sitten, että emme kai lähetä sinne ihan henkilöautolla ja ympyrää, että olisihan se hieno ajassa joskus, mutta totta kai se pitää olla hyvä tiimi ja hyvät autot, että on mahdollisuus voittaa, mutta tämä nyt Formula 1 tulee, niin ei mua nyt paljon se ressaa, että kyllä mä uskon ja tiedän, mitä tässä tulee tapahtua, että MTV se tuntuu hyvin tietävän, kuka on menossa mihinkin joka vuosi, että ja muutenkin mediat, että kyllä ne siitä selviää ajallaan, mutta ei mun niistä tarvitse murehtia, että tämäkään tässä vielä jonkun aikaa pyöritä. Sitten otetaan tähän loppuun pieni kevennys, kausi 94. Miten se meni sun omasta mielestä, rakettikausi Suomessa? Mulla on hyllyssä ykköspalkinto, niin mulla on varmaan kakkonen sitten, että eihän se nyt, kyllä se oli hyvä kilvaa jo, että silloin ykkösmutkassa oli joku pieni
pieni tilanne, että siinä yritit tähdätä. Ei, se oli viimeisessä mutka Vaasassa. Vaasassa niin. Mutka. Se on ulos yritin ajaa totta kai, mutta tota, epäonnistui sekin. Että, mutta onhan ne mukavia tietenkin, ne ihan nuoruusajaa, että sieltä on paljon asioita, mitkä tulee mieleen. Ja aika paljon ajettiin kilpaa keskenemmän silloin. Että, tota, oh, lopputulos on tässä. Antaa sen yhden voiton. Tämä toinen ajaa ykkösiä. Kiitos Kimi haastattelusta ja tsemppiä kisaa. Kiitos.